yrittäjälle tärkeitä ominaisuuksia on se, että oikeasti osaa kysyä apua. Toinen on se, että tarvitaan oikeanlaista asennetta ja rohkeutta mennä eteenpäin ja tehdä sitä omaa asiaa. Ja myöskin sit se, että pystyy ottamaan vastaan neuvoja, vaikka niitä ei kysyttäisikään, koska aina neuvoja riittää uralla. Niitä on oikeasti hyvä osata ottaa vastaan oikealla tavalla, koska yleensä ihmiset haluaa auttaa ja haluaa, että yrittäjä menestyy.